Forextilla ruiskutetaan ja rajataan alue. Alhaalta ylös puihin latvoihin asti. Ja näin Satakunnan pelastuslaitos sai metsäpalon aikaiseksi. Vasenpuoli on käsitelty Forextilla. Tätä ei ole käsitelty millään. Tuolta takaa on käsitelty Forextilla. Ja tästä oikealle tuohon tien mutkaan on käsitelty pelkällä vedellä. Oh. Tässä nyt katsotaan miten käy. Eli sytytetty metsäpalo on siirtymässä Forext käsitellylle alueelle. Vähän niinku pysyssä. Näyttää siltä, että Forext-alueelle hienosti pysähtyy. Kyllä se tohon pysähtyy Tuli. iloisesti. Voitte tuuli Ja tuuli oli vielä siis puolella, Kyllä. testaajien puolella, että se tuuli puski tuonne päin, että se Kerke pyöräyttää vähän. Ei. Ei se eikä nouse tuonne latvoihinkaan. Se ei nouse siitä, jos se samalla tahoin hyytyy. Niin. Se kyllä oikein kerkee edes niinku... Täällä on virkavaltakin ihmeissään. Oikein kerkee ihan tuolla. Mutta näin siinä kävi. Kyllä kaikki on tullut siihen tulokseen, että ensin pysäytetään ja rajataan. Näin Siihen suuntaan niin haluaa. Forext-aineella käsitelty alue sammui itsestään tuohon. Ja samoin kävi täällä. Forextilla käsitelty alue ei lähtenyt leviään. Sammuu. Edelleen tämä pienikin nuotio, niin mikä tuosta hyppäsi, niin sammuu siihen.